Moikka kaikki. Mä oon nyt menossa tänne ulos. Täällä on ihan semikylmä. Mitä? Ei! Herra jesta! Mitä hittoa? Ei jumaliste! Ei jumaliste! Ei jumaliste! Ei jumaliste, hei! Kun on Jonne. No niin, mä oon nyt puoli tuntia rauhoittanut tätä tässä ja tää on ihan semi-hyvä nyt. Niin, hei, kaikki on ihan hyvin. Ok? Ok? Niin? Mitä? Oota nyt hetki. Niin. Ei jumaa. Ei jumaa. Ei jumaa. Ei jumaa. Tää on se puhelin. Ei jumaa. Ei jumaa. Ei jumaa. Oh. Ei hittolainen. Hittolainen. Sun puhelin on vähän rikki. Mitä sä teet? Toimiks tää sen? Ihan BTVtä menee YouTubeen sitten, että... Niin tää menee YouTubeen. Et varmasti Laitan. Et varmasti. Laitan. Et laita. Laitan. Et varmasti. Mitä sä teet mulle, jos laitan? Mä hakkaan sun. No näytä. Et uskalla. Ui sookeli! Elää nyt! Ei. Herra. Herra. Ei. Ai. Ai että. Äijä veti turpaa. Ei saakeli. Ei hitto. Sieltä se vaan tulee.